Se lähtee kaatumaan. Hirveä tuuli. Mistähän ei tule? Miksi se lähtee aina tuolle taakse? Tää tuulee. Ei se nyt siitä ole kiinni. Se lähti siellä toisestakin mestasta taaksepäin. Jos vaan uskoo tässä. Miksi se vaan nostaa sitä nopeasti ylös ja sit rupee ohjailemaan siitä? Se menee erittäin nopeasti vituiksi. Tää on just sellainen, että tää on hitaasti. Nyt meni hyvin. Mä oon saanut yhtään varautua siihen, että tähän lentää. Mä en miettiä mitä hallitsekaan. Tuosta se teki sitä. Tuosta tätä. Mistä mä sais vetoa? Ai niin tosta. Totta kai. Joo, mistä mä mä muistan, että tappu istuu tänne suuntaan. No niin, nyt.
Kävi päällä. Nyt tosta jos ne kivet hajattaa. No. Ei voi mitään. Fucking hell. Bucketkin. Otin nousta liian nopea. Wow! Jos ei ole maa pinnalla, olisi ehkä siltä. Sekas oli seksi. Voi vittu. Aivan kunnolla suoritus on siinä. Nappu kohdassa kääntyy. Kyllä tuollainen pieni on varmaan aika samanlainen. On ihan pieni. Topeli. Ja se on sitten vaan lentää saatu, se on kauhean hankala käsitellä. Se pitää tuulla vähän. Sitä tuuli varmaan vaikuttaa kauan. Niin.
Mitä toinen haittaa? Ehkä mä sit siirrymään seuraavaan. Tää on kyllä pahasti mennä täällä. Saattaa vaikuttaa lentoon-ominaisuuksiin. No, katsotaan. Eli tässä vaikka loppuhuipennuksessa täysillä katsotaan nyt. Tästä ehkä se pysyy vaan rauhallisena. Tuntuu paremmalta. Täällä on tuossa lentää. Hei! Tällä alustalla ei varmaan lennetä enää. Okei. Lähdetään vaikka alkaa tulla kylmäkin. Ei tää enää lennä, kun toi alusta pois.